Mä en kuule nyt mitään, että... Hyvin kuuluu tänne päin. Ja mä kuulen sut, mutta mä en kuule, kuule muuta. Hyvä, kello on 16.30 ja tervetuloa kaikille seuraamaan Suomen Uniapnea-yhdistyksen tarjoamaa Unia webinaaria ja tänään meillä on aiheena ensinnäkin tämmöinen hyvä olo, tasapaino ja myöskin se, että miten siihen omaan päähän voi vaikuttaa, jotta myös se uni olisi sitten siellä yöllä parempaa. Tähän alkuun sen verran sanon vielä, että kysymyksiä voi esittää tuolta meidän, meidän tota chatin kautta. Ja sitten katsotaan tuossa lopussa, että miten kivasti sinne jää aikaa, niin palataan sitten näihin kysymyksiin. Ja ihan pikkusen tähän alkuun tietysti esittelen itseni, eli mä olen Kira Andersson Suomen Uniapnea-yhdistyksestä. Ja ihan nopsaan tuosta vilautan vielä myöskin, myöskin tietoa tuolta meidän yhdistyksestämme, Eli nyt pitäisi siellä näkyä. Ja tosiaan meillä on kohta semmoinen 30-vuotias yhdistys, toimimme siis potilasyhdistyksenä. Ja tarkoituksena on edistää tietoisuutta, tukea ihmisiä, jotka sairastaa uniapneaa ja myös heidän läheisiään tukea. Ja sitä me tehdään viestinnän ja vertaistukitoiminnan avulla. Meidän yhdistyksen jäsenenä saat uniuutiset lehden neljä kertaa vuodessa. Saat kutsun meidän tapahtumia, jotka on yleensä kaikki maksuttomia. Hyvinkin erilaisia tilaisuuksia löytyy. Tietenkin vertaistukea ja sitten pääsee osallistumaan ja vaikuttamaan siihen yhdistyksen toimintaan. Ja tämä kaikki on vain 15 euroa vuodessa, joten ehdottomasti sillä rahalla saa niin sanotusti paljon. Ja seuraavaksi me päästäkin ääneen tällaisen ihmisen valmentamisen todellisen, todellisen niin moniottelijan. Eli meillä on luennoitsijana psyykkinen valmentaja Heikki Huovinen, ja annan vuoron sulle, Heikki. No niin, kiitos Kira. Kuuluuko mun ääni sinne kanssa ihan hyvin? Kuuluu kyllä. Hyvä. No niin, aloitetaan, ja tervetuloa munkin puolesta. Teemana hyvä olo ympäri vuoden, ja mulla on tämmöinen yritys kuin Mentareis, ja Mä kerron lisää, että mitä se tarkoittaa ja mitäs kaikkea me tänään oikein puhutaankaan. Mutta mä halusin lähteä tämmöisestä, että jos sulla ei ole energiaa, jos ihmisellä ei ole energiaa, niin ei ole kyllä sitten myöskään hyvinvointia. Ei ole mitään toimintaa, mikä tukisi hyvinvointia, jos ei ole energiaa. Ja jotta meillä on energiaa, meidän pitää levätä psyykkisesti ja fyysisesti. Eli näistä asioista puhutaan, psyykkisestä levosta, fyysisestä levosta, ei pelkästään siitä, että tarvitsee nukkua. Kaikkihan tietää, että me ei voida uneen suhtautua niin, että no niin, napsautan sormia ja nyt nukun sen kahdeksan tuntia täysillä, vaan tarvitaan muitakin asioita ottaa huomioon, jotta sitten kun meillä on mahdollisuus nukkua, että me nukutaan, ja se on sitä unen ja palautumisen psykologiaa, siitä myös puhutaan tänään. Ja tämä on mun havainto, mä oon valmentanut monenlaisia ihmisiä, etenkin tämmöisiä suorittajia urheilumaailmasta ja sitten yritysmaailmasta, ja ainakin heidän parissa on huomannut, että kova työnteko ei ole todellakaan hankalaa, mutta semmoinen järkevä työnteko, järkevä treenaaminen myöskin on joskus hankalaa, ja lepääminen on joskus hankalaa. Ja mä oon vähän semmoinen, mulla on siis itsellä ADHD-diagnoosi, mä oon tosi hyvä ja kova virittäytyyn erilaisiin asioihin, ja joskus on haastavaa vetää vireyttä alas, mutta se on tosi tärkeä taito meille ihmisille. Mitä tässä näkyy? Laittakaa chattiin, mitä näette tässä kuvassa. Heitelkää, mä en näe chattia, niin heitelkää, jos sinne tulee, ar tai siis ei arvauksia, vaan näkemyksiä, mitä tässä näkyy. Näkeekö kiire? Joo, just olin sanomassa, että vielä tuossa en huomannut viestejä siellä chatissa, että laittakaa vaan rohkeasti, ja itse täytyy sanoa, että kylläpäs, kylläpäs silmät tekikin tempun, eli siellä näin ensin naisen, ja sitten näin toisen naisen, ja nyt sanotaan chatissa, että ensimmäinen henkilö sanoo nainen ja hattu, ja seuraava, että nuori tyttö sekä vanha väsynyt nainen. Joo, joo, ja tässä sun silmät näkee ja sun mieli tulkitsee tästä jomman kumman lähtökohtaisesti nuori nainen, joka katsoo vähän kaukaisuuteen ja sitten semmoinen vanhempi rouva, jonka silmän sä pystyt näkemään ja suukin siellä on. Ja me ihmiset nähdään maailma omien aikaisempien mallien kautta. Me ei aina nähdä maailmaa sellaisena kuin se on. Lapsethan on tässä tosi hyviä. Että ne näkee maailman uteliaasti ja sellaisena kuin se on. Mutta me aikuiset joskus fiksoidutaan näkeen tietyllä lailla. Mutta yksi juttu tänään, iso juttu on se, että me voidaan muuttaa perspektiiviä. Me voidaan miettiä asioita myös eri tavalla. Ja se on tosi tärkeää tämän psyykkisen levon suhteen varsinkin. Eli te voitte muuttaa, löytyykö sieltä nyt molemmat, nuori nainen ja vähän vanhempi rouva sieltä. Jos ehkä näet vanhemman rouva, niin pystytkö vaihtamaan nuorempaa tai sitten nuoremmasta siihen vanhempaa. Ehkä onnistuu. Mutta me voidaan vaihtaa perspektiiviä. Yksi perspektiivivaihdos, jos ei muuta jää mieleen, niin sukat. Ja tässä tämän puheen aikana tuun kertomaan, miksi sukat, muutamakin pointti sukille. Ää, minusta muutama sana. Tuo on ehkä ensimmäinen tuo palvelija, että mulla on seitsemänvuotias tyttö ja neljä ää, neljävuotias tyttö ja sitten vaimo ja tuntuu, että Meillä on kaksi prinsessaa, yksi kuningatar ja yksi palvelija kotitaloudessa ja, ja tota, ihanaa elämää heidän kanssaan saadaan viettää ja kolmas lapsi on myös tulossa tuossa syyskuussa. Kaksi maisterin tutkintoa ensiksi fysiologian puolelta ja sitten huomasin valmennusuran aikana, toimin moottoriurheilussa muun muassa Sebastian Vettelin kanssa ja ja muiden moottoriurheilijoiden kanssa on toiminut ja sitten yrityspuolella ihan toimistotyöntekijöiden, tehdastyöntekijöiden ja monenlaisten ihmisten kanssa hinsa performance riveissä, tuossa näkyy Akin kanssa kuva, niin, niin huomasin, että tämä fysiologinen ymmärrys ei ihan ratkaisu kaikkia asioita ja sanotaan näin, että se takakyykkytuloksen parantaminen ei ollut se ihan kaikkiin ongelmiin se paras ratkaisu, että mä tarvitsen itse uusia ja muita työkaluja, sen takia luin myös sitten urheilupsykologian puolelta maisteriksi. Edelleen tykkään fysiologiasta myös, se on tärkeä asia. Mä tykkään myös voimailla, se kuuluu omaan, omaan, elämään ja tykkään luonnosta ja luontoreissuista. Varsinkin kevät on parasta aikaa ihmiselle meitsin mielestä. Ja tosiaan mentareisyritys 2022 syyskuusta alkaen oman yrityksen kautta, sitä ennen tosiaan Hitsa edelleenkin vähän teen heille hommia. Ja oma podcast, se on alkanut tuossa huhtikuussa viime vuonna, eli tässä on vuosi tuota, saanut podcastista harrasta ja se on ollut tosi hieno opettavaista. Ja käykää tsekkaamassa, sieltä löytyy unen fysiologiasta, unen psykologiasta, psyykkisestä äm, suorituskyvystä, elämän monenlaisista asioista, mitä ihmisen energiaan liittyy, että mistä me saadaan energiaa, miten me palaudutaan, miten me päästäisiin parhaaseen suoritukseen. Paljon erilaista tarinaa yritysmaailmasta, urheilumaailmasta, monenlaisista eri konteksteista, käykää kuuntelemassa. Ja Instagramissa sekin on tuore tapaus meikäläiselle ja harjoittelee sen käyttöä. Äh, alle vuoden siellä ollut ja Heikki Hoviden coach ja mentareis.fi löytyy firman Instagram-sivut. Niin käykää jos nämä jutut, mistä tänään puhutaan, niin, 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 kiinnostaa ja herättää ajatuksia. Mutta lämmitellään tähän päivään ja nyt mä vilautan sellaisen, nyt tarkkana, testaan teidän keskittymiskykyä ja myöskin herätetään teidät tähän hetkeen. Eli mä tuun näyttää sellaisen ruudukon, se näyttää tolta. Mä näytän uudestaan, näyttää tolta. Mä näytin sen lyhyesti vaan sen takia, että ette näe niitä numeroita. Eli sun tehtävä on, tässä on minuutti aikaa, löytää numeroita 00 eteenpäin järjestyksessä. Eli ensimmäiseksi sun pitää löytää 00, sitten 01, 02, 03, 04. Ja se sun tulos on se, kuinka pitkälle pääset. Eli mä kertaan. Ekaksi sun pitää löytää täältä ruudukosta 00, paikallistaa, 010203 02, niin eteenpäin. Sulla on aikaa. Onko tämä selkeä? Herätellään meidän hermosta, että me keskitytään. Let's go. 3, 2, 1, mennään. Minuutti lähti käyntiin. Eli 00 ensin, kun olet 00 löytänyt, missä on 01, missä on 02, missä on 03, missä on 04. 10 sekkaa on mennyt aikapaine. Mä haluan, että me ollaan läsnä, me keskitytään tänään. Nyt mä annan teidän keskittyä, mä oon hiljaa. Jes. Aika. Kuinka moni sai viisi tai enemmän? Saattaa olla, että jää jumi johonkin. Tämä on hyvä keskittymisharjoitus ja herätysharjoitus, jos haluaa johonkin keskittyä tämän jälkeen. Saiko joku viisi tai enemmän? Chatissa tuli tuolla, että 11 9 ja 8. Mä pääsen okay. itse kyllä vaan seiskaan. Okei. Okay. 11 on aika <laughs> ja kova. Ja joku kova. toinenkin sai täällä. No niin. Okei. Okay. Loistavaa. Hyvä. Nyt ollaan herätty. Iltapäivä, jollakin saattaa olla pieni väsymys, mutta nyt ollaan herätty. Skanna kännykällä, kirjat tuonne. tämä menee Mentimeteriin. Tota, Mitä lepo tarkoittaa sulle? Mä haluaisin kuulla teiltä nyt seuraavaksi vielä, että mitä lepo tarkoittaa sulle? Saat kohta uudestaan, mä avaan tuosta toisen. Täällä on, täällä on QR-koodi myös. Tuosta voit skannata. Kirjoittele sinne omia ajatuksia. Mitä lepo tarkoittaa sulle. Kaikilla on joku ajatus siitä, mitä lepo on. Pääsäkö ihmiset QR-koodin kautta kirjautuu? Itse pääsin ainakin kun testasin. Joo. No niin, tyyneys, rentoutuminen rauha. Joo. Rentoutta, hyvää olo, rentoutuminen, elämän perusta, olemista, pään tyhjennystä, joo, se psyykkinen lepopuoli ehkä, armoa, armoa, aika hyvä sana, armoa, joo, me ihmiset ollaan epätäydellisiä ja tarvitaan armollisuutta. Siitä puhuttiin Sean Rixin kanssa Mentareis podcastissa myös armollisuudesta. Okei. Okay. Tyydytään tähän, tai sieltä tuli ajatusten hiljentyminen, okei? Okay, mielenkiintoista. Sitten päästään ollaan levossa, jos ajatukset. Hiljenty. Unta. Yes. Okei, okay, kiitos näistä. Mennään eteenpäin. Meillä on rajallinen aika, niin kiitos, tuli hyviä, kivoja ajatuksia, erilaisia, kaikki hyviä, ei ole oikeita tai vääriä. Ähm. Mentareis-ajatus, tämä on semmoinen tiivistys siitä tästä omasta valmennusurasta 15 vuotta ja koulutuksesta, ja mä ajattelen, että kaikki lähtee sitä levosta, fyysistä ja psyykkisestä. Sitten meidän täytyy ottaa vastuu sen jälkeen omasta elämästä, luoda lisää tilaa elämään liikkua, haastaa vähän itteemme liikkumaan. Me pystytään monenlaisissa eri tilanteissa ottaa vastuuta, mutta vastuu tulee vasta sen jälkeen, kun ollaan, ollaan otettu lepo, ollaan otettu askel taakse, hengitetty, pysähytty, saatu oikeasti fyysinen ja psyykkinen lepo, sitten me voidaan lähteä ottaa vastuu ja toimia. Sitten me tarvitaan erilaisia taitoja, säädellä itseämme, hallita stressiä, vuorovaikutustaitoa, ja lopulta meille ihmisille on tosi tärkeää löytää asioita, jotka oikeasti energisoi meitä. Tuo viimeinen pyramidin päällä on, on tämmöinen flow, ja sulle merkityksellinen haaste, me tarvitaan, jollekin se on ehkä musiikki, mulle se on vaikkapa tässä tämmöisen esityksen heittäminen, luen, äh, luennoitse, luennoitseminen, jos se on sana, podcastin vetäminen, pääsen flow-tiloihin, äh, salilla äh, treenaaminen kovien painojen kanssa, ne on mulle semmoisen itteni haastamisen, itteni ilmaisun välineet, jollekin toiselle se on toisenlainen, puutarhurointi. Äh, se voi olla taide, se voi olla tiede, se voi olla monenlaista, mutta tarvitaan joku oma juttu, semmoinen haaste myös. Ja nämä perustuvat meidän tarpeisiin. Se on myös inhimillinen tarve, että pääsee ilmaisemaan itseensä, mutta myös se lepo on inhimillinen tarve. Tänään puhutaan tuosta levosta ennen kaikkea. Ja siellä tuli eri sanoja, armollisuus, pysähtyminen, ajatusten hiljentyminen. Ja tämä on sellainen tila, missä asiat pysähtyy ja joku rasitus on keskeytynyt. Keskeyty Tetty. Ja tässä päivässä että mä väitän, että tämä on tosi vaikea asia meille ihmisille. Ja kysymys onkin, että levätäänkö me. Ja meillä on aika monenlaista statistiikkaa, jotka ehkä vahvistaa sitä, että meillä on valloilla tosi vahvasti tämmöinen ajatus ihmisestä, että me ollaan sellaisia teknis tuotannollisia vehkeitä, masinoita. Ja sitten alkaa olemaan sitä korttaa niin paljon päällä, että ei ollakaan ymmärretty, mikä se ihminen siellä hirveän keko pinon alla on, niin kuin tässä kuvassa näkyy. Ja meillä on seurausta muun muassa tämmöistä. Jari Hakanen, Suomen johtava työupumuksen tutkija, kansainvälisestikin arvostettu. Hän oli myös vieraana podcastissa. Ja tota, tota, hirveätä podcastin mainostusta, mutta, mutta tota, se oli hyvä keskustelu Jarin kanssa. Ja hänen tutkimuksessa on nähty, että Suomessa on trendi aika haastava tässä työkyvyssä, työn imussa ja työupumuksen riskin kehittymisessä, että 25 prosenttia suomalaisista työupumuksen riskiryhmässä, ja tämä johtajilla meillä on myös havaittu lisää, lisääntyvää työupumuksen riskiä ja myöskin työn imun vähenemistä, mikä on semmoista, mitä pitää ehkä miettiä, että missä me ollaan. Ja mä ajattelen, että me ei olla leivänpaahtimia, me ei olla mitään teknisesti tuotannollisia, taloudellisia koneita, me pystytään monenlaiseen, mutta me ollaan ihmisiä, meidän pitää kunnioittaa sitä pohjimmaista ihmisyyttä, mitä me oikeasti ollaan. Ja me ollaan tosi kompleksia, tosi monisyisiä. Me ei olla algoritmisia, me ollaan ihmisiä. Ja mennään siihen lepoon sitten. Puhutaan levonbiologiasta, levonpsykologiasta tämän alkuräpin jälkeen. Muutama sana biologiasta. Tämä on tärkeä asia, mutta tämä on ehkä semmoinen helppo asia. Se psykologia on vähän vaikeampi. Keskitytään siihen tänään vähän enemmän. Biologian pohja. Hän tulee täältä. Eli ihminen on kehittynyt päivän tasa Afrikassa. Päivän tasa jossa me pystytään näkemään pitkiä matkoja, aavaa tasankoa, me pystytään näkemään valoa aina aamulla ja pimeyttä kokemaan yöllä. Eli aurinko nousee päivän tasa kuudelta ja se laskee kuudelta. Joka päivä sama aikataulu. Suomessa on vähän eri aikataulu. Ja tämä on yksi haaste meidän biologialle. Me tarvitaan rytmejä, me tarvitaan muun muassa tämmöisiä aavoja tiloja välillä, jossa me nähdään kaukaisuuteen. Se tekee tosi hyvää meidän elimistölle. Ja tähän rytmisyyteen ja meidän biologiseen pohjaan liittyy myös tämä unen tarve, mikä on aika yksinkertainen asia. Mainitaan se nyt tässä kuitenkin. Ja yksi asia, mikä on hyvä ottaa huomioon, että että unen tarve, jos se on, se on noin 7-9 tuntia, se on yksilöllistä, mutta jos sulla on 7 tuntia tarve, silloin meillä tarvii viettää 7,5 tuntia sängyssä tai 8 tuntia sängyssä, koska ei me nukuta sitä täyttä aikaa. Me ollaan aina hereillä vähän aikaa. Joskus tunti yöstä ollaan hereillä joskus puoli tuntia. Se on ihan normaalia. Mutta tutkimuksissa, kun kerrotaan suositusaika, niin se on yleensä sitä nukkumisaikaa eikä sitä sängyssäoloaikaa. Ja tämä on ihan hyvä ottaa huomioon, että useimmiten 7,5 tuntia mahdollistetaan se nukkumisaika, ja se on tärkeää, mutta puhutaan vähän myöhemmin, että miten sä oikeasti sit paremmin ehkä nukut myös sen unen aikana, eikä vaan niin, että mahdollistetaan se aika, koska se unihan ei ole vaan tekninen suoritus. Rytmi on tosi, tosi, tosi tärkeä, ja se perustuu tähän meidän luonteeseen, me tullaan päivän tasajalta, ja sen kautta saadaan unen laatua ja määrää. Tämä on sitä meidän biologiaa. Jos me hirveästi heitellään sitä heräämisaikaa, niin meillä on pieni aikaron rasitus. Me nähdään vähän eri aikaa valoa, se resetoimia meidän sisäistä kelloa pikkusen eri aikaan, ja lopulta siihen, jos ajatellaan biologisia seikkoja, mitkä vaikuttaa uneen, on kaksi. Toinen on se, että kuinka pitkään on tullut hereillä, unipaine, ja toinen on se sisäisen kellon tila. Ja jos sulla hirveästi heittelee se aamun heräämisaika, se sun sisäisen kellon tila ei ole optimaalinen illalla, ja sä et välttämättä nuku niin hyvin. Eli tämä on tosi, tosi tärkeä juttu, että meillä on mahdollisimman säännöllistä useimmiten heräämisaika tunnin vaihtelussa siellä, mutta joskus on kiva ilta kavereiden kanssa, äh, joskus sä haluat tietoisen valinnan tehdä, sä nukut vähän pitempään, koska meni myöhään edellisiltana ja se on elämää, mutta jos sulla on tosi paljon vaihtelua, joka viikko löytyy sieltä kahden tunnin vaihtelua siellä täällä, se on haaste. Toki vuorotyö on erikseen ja se on sitten toinen keskustelu. Uh, käytännön ohjeita aurinkoa kirkastavalla aamulla vähintään 10 000, äh, tota, 10 000 luksia ja kirkasvalolampuissa on yleensä tämä 10 000. Jos on mahdollisuus nähdä aurinkoa pilvetön taivas niin kuin tänään, yli 10 saa, tosi hyvä pilvinen taivas, vähän enemmän tarvii olla oleskella auringossa. Ikkunoiden läpi suodattuu paljon relevantteja aallonpituuksia, jotka energisoi meitä ja resetoi sisäistä kelloa, niin tarvitaan se ulko ulkona koettu valo, tai sitten se kirkas mikä sulla on tässä. Sekin on ok, auringonvalo on aina parempi. Ja sitten vielä illalla auringonlasku, se on meille hyvä, että me resetoidaan noita silmässä olevia reseptoreita, herkistetään se sille sitten pimentymiselle ja me saadaan sitä pimentymisestä sitten väsyttävämpi vaikutus, kun me nähdään valoa vielä siellä kuuden seitsemän aikaan, saadaan valoa silmiin ja, ja me herkistetään reseptorit ja sitten kun me saadaan vähän pimeämpi, sitä aivot tunnistaa helpommin, että nyt on pimeä. Mutta jos me mennään semmoisessa hernerokassa koko ajan, niin aivot ei tunnista sitä eroa, että nyt tulikin pimeämpi, nyt tuli ilta ja me ei päästä siihen aineenvaihduntaan, jossa erittyy melatoniinia ja sitten päästään sinne hyvään uneen sitten biologisesti puhuen. Eli nämä on tosi tärkeitä juttuja ottaa huomioon. Näihin pystyy kaikki vaikuttaa. Ja ne vaikuttaa siellä biologiassa siellä taustalla. Kofeiini, iso juttu ottaa huomioon. Maailman käytetyin päihde stimuloi keskushermostoa. Mikä olisi kofeinin keskimääräinen puoliintumisaika kehossa? On tuossa tuommoinen kysymys. Ja mennään suoraan vastaukseen, että se on keskimäärin viisi tuntia mutta sillä on isot yksilölliset vaihtelut, ja tämä on tosi tärkeää ottaa huomioon, että me ollaan erilaisia tässäkin, jollakin se voi olla yhdeksän tuntia, että aamulla nautittu kahvikuppi on, on sitten yhdeksän tunnin päästä vasta puolittunut se siinä, jollakin se on puolitoista tuntia, ja se on tosi nopea. Mutta tämä on niinku tärkeä juttu, että kahvihetkiin liittyy myös semmoista psykologista rentoutta. Me, me, me kokeiltiin vaimon kanssa tämmöistä hetkeä, jossa oli kofeiiniton kahvi, ja tämmöinen pullakahvihetkihän on tosi rentouttava. Ja me halutaan illalla tehdä rentouttavia juttuja. Ja, ja mä tiedän, että jotkut, joillakin on iltakahvitraditio. Ja, ja se voi olla, että se psykologinen vaikutus sillä kahvihetkellä, sen rentouttavalla vaikutuksella on isompi kuin se kofeinin aikaan sama vireystilan nousu biologisesti. Mutta voi olla vielä parempi, jos kokeilisi kofeinitonta kahvia. Toki meillä on erilaisia, että esimerkiksi adhd diagnoosisaaneilla mulla ei tämä toimi näin, mutta joillakin se kofeiini itse asiassa rauhoittaa, stimulantithan rauhoittaa ADHD-ihmisiä, koska se auttaa heitä suuntaamaan tarkkaavaisuutta vähän tarkempiin asioihin, eikä menemään joka paikassa, että ajattelu on tosi sinkoilevaa joka suunnassa. Tämä on semmoinen teema, että joka itse kiinnostaa, mä tuun käsittelemään tätä myös podcastissa myöhemmin, tätä meidän tarkkaavaisuutta, huomiokykyä ja mitä me voitaisiin oppia kaikki, ei vain ADHD-ihmiset, vaan, vaan myös kaikki ihmiset, miten tarkkaavaisuutta säädellään, mutta kofeenilla on spesifi vaikutus sitten vähän erilaisille ihmisille, että me ollaan erilaisia. Alkoholi vaikuttaa taustalla, mitä enemmän, sitä enemmän se heikentää parasympaattisen eli palattavaa hermoston toimintaa. Eli nämä on sellaisia asioita, mihin voidaan vaikuttaa hyvä pitää mielessä, ja antaa se biologinen ympäristö optimaaliseksi, jos me halutaan levätä hyvin, ja uni on kyllä tärkein asia tuohon lepäämiseen. Mutta nämä on näitä aika teknisiä juttuja ja suht helppoja, mitä nyt tuossa äsken puhuttiin, nämä biologiset jutut. Nyt puhutaan siitä psykologiasta. Ja joskus näkee, että ihmiset lähtee tämmöisellä growth mindsetillä itsensä ja toisten moukarointiin ja mennään siihen asennepuoleet, no niin, nyt vaan asennoidut ja otat vastuun omasta elämästä, mutta jos sulla ei ole energiaa ja sä oot esimerkiksi masentuneessa tilassa, masennus ja mielenterveys menee vähän janalla, että meillä kaikilla on joskus niitä masennuksen hetkiä, että me ollaan tosi, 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 matalat energiat, ei saada mistään mielihyvää, on tosi vaikea energisoitua. Jos se jatkuu tosi pitkään viikkokausia, sitten se voi mennä siihen, että sulla on kliinisesti rajan ylittävä tila, jota kutsutaan sitten kliinisesti masennukseksi. Mutta nämä pätee meihin kaikkiin ihmisiin, että me voidaan liukua sillä mielenterveyden janalla positiivisen suuntaan, jos me osataan näitä asioita ottaa huomioon. Yhteys toisiin ihmisiin, se näkyy tosi monissa asioissa. Tämä on siis tuon Englannin terveysviranomaisten laatima malli mielenterveyden pilareista, yhteys mutta tämä tulee tosi monesta muustakin puolesta tämä yhteys miten tärkeä se asia on. Tarvitaan liikuntaa myös, mutta jos sulla on yhteyttä ihmisiin, voi olla, että sä et energisuudun liikkuu. Se on hankala olla, jos sä oot yksin. Yksinäisyys on tosi hankalaa. Läsnäoloa tarvitaan. Aisteihin kytkeytymistä. Tunnetko sä, näetkö sä, koetko mitä on ympärillä. Se on tehokas tapa päästä pois myös sieltä, kun joku sanoo, että mitä lepo on, että saa vähän ajatuksia kytkettyä pois. Se on sellainen taito, se läsnäolon taito ja läsnäolon lihas, mitä voi harjoitella. Pystynkö kytkeytyy hengitykseen? Pystynkö kytkeytyyn, mitä mä näen tässä ympärillä? Vähän niin kuin ne lapset, sä voit muuttaa perspektiiviä. Sun perspektiivi on monesti aikuisella meillä, se on pään sisällä. Mutta esimerkiksi ne lapset pystyy näkemään eri asioita, kokemaan, olemaan aisteillaan. Ja me aikuiset voidaan harjoitella vahvistaa tätä läsnäolon lihasta. Ja se vahvistaa meidän mielenterveyttä, se antaa meille sen levollisen pohjan, josta me pystytään sitten ponnistamaan. Uudet taidot, antaminen, hyvän tekeväisyys, nämä on semmoisia inhimillisiä juttuja, jotka auttaa meidän itsemme, itsemme tota mielenterveyttä ja sen, sen, levon pohjaa. Ja tämä lepohan on todellakin minusta enemmän we niin kuin tuossa englantilaisten pilareissa nähtiin, se on myös self helppiä se pitää ottaa itse vastuu, mutta me tarvitaan muita, me ei pärjätä yksin. Ja tämä on mun mielestä kaiken pohja, että me nähdään itsemme, me arvostetaan itseämme, mutta se itsearvostus tulee myös sitä kautta, mitä me saadaan muilta. Et meitä arvostetaan ihmisenä, ei pelkästään suoritusten kautta ja tekemisen kautta, vaan ihan ihmisenä, kokevana, elävänä ihmisenä, ilman mitään suoritteita tämä on myös se armollisuus. Ja tämä on tosi tärkeää myös löytää ihmisiä sun elämään, jotka arvostaa sua muutenkin kuin sen takia, että mitä sä voit antaa heille. Englanniksi, onko sulla real friends vai vaan deal friends? Että onko semmoisia deal-ystäviä, diilikavereita, deal joiden kanssa ollaan, että sä saat jotain heiltä, he saa jotain sulta, vai onko tosi ystäviä, tosi yhteyksiä, jossa ollaan ihan vaan sen takia, kun sä oot niin ihastuttava ihminen ja se arvostus on suurta. Onko semmoinen parisuuden olemassa? Nämä on, nämä on tärkeitä asioita meille. Ja se on psyykkisen levon lähtökohta. Ja mä tykkään tuosta Goethe-lauseesta, että miten me nähdään ihminen, mikä se arvostus meillä on. Siten me kohdellaan itsemme. Ja miten me kohdellaan itseemme, sellaisiksi me tullaan. Ja sitten se pätee myös, miten me kohdellaan muita. Ja me ollaan, voidaan olla tehokkaita, tuottavia, mutta me ollaan ennen kaikkea ihmisiä. Pekka Tölli on kirjoittanut, tässä näkyy, aivan fantastinen kirja, Minä näen sinut. Uh, iso lämpimä suositus tähän arvostuksen tematiikkaan. Tosi hyviä vinkkejä, miten sä pystyt lisäämään tämmöistä itsessäs, mikä luo sitä psyykkisen levon pohjaa. Meillä on haasteita. Uh, iso osa meissä olevista pyrkimyksistä ohjaa meitä hieman välillä ojasta allikkoon. Eli se aina se, mitä me halutaan, ei välttämättä ole se, mitä me oikeasti tarvitaan. Jos katsotaan vaikka milleniaalien ja sitten tämä sukupolvi Z, elämäntavoitteet, tämä on, tämä on siis jenkeistä 2019, mutta meillä on iso jenkkivaikutus meidän kulttuurissa, niin milleniaaleista 60 prosenttia sanoo, että raha paljon rahaa on iso elämäntavoite, 70 prosenttia näistä Z-sukupolvesta, menestyminen uralla 59 prosenttia ja 69 prosenttia tuossa. Ja kuitenkin sitten, jos ajatellaan, että mitä me oikeasti tarvitaan, ja mikä luo sen pohjan, tuossa puhuttiin jo sitä mielenterveyden pohjasta, se sosiaalinen yhteys, Pekka arvostuksen psykologiaa, niin tosi, tosi pitkä, onkohan tämä maailman pisimpiä tutkimuksia, Harvardin yliopiston tutkimus onnellisuudesta, hyvinvoinnista ja elämän pituudesta, niin sosiaalisten suhteiden laatu, yhteys siellä, ei niinkään määrä, vaan se laatu. Sulla on se arvostusyhteys siellä niin se, sillä on isompi vaikutus kuin sun genetiikalla, sun rahalla, sun sosiaalisella ä, statuksella, sun älykkyydellä. Tämä on tosi iso juttu. Tosi iso juttu. Löytyy tuossa myös linkki Robert Waldingerin tämän tut yhden tutkijan. Nehän tutkijat on vaihtunut, se on niin pitkä tutkimus, mutta tämän uusimmista Harvardin tutkijoista niin tota, hänen ajatuksiaan myös tossa löytyy linkki. Tai sitten googlaat vaan Robert Waldinger ja Harvard, Lon longevity Study löytyy, löytyy sieltä. Tämä toimii myös urheilussa. Yksi maailman menestyneimmistä pallolujoukkueista Uuden seelannin All Blacks, All Blacks on se joukkueen nimitys, vähän niin kuin leijonat, ja siellä keskityttiin ihmisten vahvuuksiin, arvostukseen. Oli korkea odotus osaamisesta ja haastetaso korkea, mutta ne yhteydet toisiin. Jopa rakkaudesta puhuttiin. Valmentaja puhuu siellä tämmöisestä, että hän puhuu muinaisesta sparttalaista, miten muinaiset spartalaiset etsi pelon vastavoimaa. Pelon vastavoimaa. Miten voitaan pelko? Ja muinaiset spartalaiset päätyi siihen, että se on rakkaus. Että rakkaus on pelon vastakohta. Rakkaus on pelon vastakohta. Ja, ja tämä joukkue on, on, on kultivoinut tätä ajatusta tosi pitkälle. Hän oli nytkin tänä vuonna ö, finaalissa, hävis tiukasti Etelä-Afrikalle, mutta rappi on tosi kilpailtu laji, ovat pärjänneet tosi hyvin ja heillä on tällainen ajatus. No jos mennään sitten konkretiaan tässä arvostuksessa vielä, että mitä sä voisit tehdä? Nyt mennään ohi sukkiin myös. Miten sitä human being-arvostusta voisi tulla? Mulla on tämmöinen kolmen koon hoito tähän arvostukseen. Kosketus, kuuntelu ja... Miten mä unohdin sen? Katse. Kosketus, kuuntelu ja katse. Hupsista keikkaa, miten tässä näin kävi? Kosketus, kuuntelu ja katse. Eli me ihmiset tarvitaan. Nytkin mulla on vähän outo olo, kun mä en näe yhtään kenenkään naamaa, että mä oon ehkä yksin tässä nyt höpötän, mutta mä koitan kuvitella, että siellä on ihmisiä, jotka haluaa ehkä kuunnella mua eikä näppäile siellä tuota, jotain sosiaalisen median juttuja tai kissavideoita. Me tarvitaan toisten ihmisten katsetta, että me koetaan, että me saadaan arvostusta. Me tarvitaan kosketusta toisilta ihmisiltä, itsessä asiassa lemmikeiltäkin, saatu kosketus auttaa suo hahmottaan, että hei, mä voin olla ihan hyvä näin, mun ei tarvitse aina suorittaa jotain halauslemmikiltä. Ja nämä on, on, tosi tärkeitä, ja kuuntelu, me tarvitaan ihminen, joka kuulee meitä. Mulla on itse asiassa hyvä ystävä, jonka labradorinoutaja menehtyi, ja hänellä oli tapana itse asiassa kertoa joka ilta, kerrata päivää tälle koiralle kahdestaan yksi, muut oli nukkumassa, ja, ja se koira kuunteli. Se ei tietenkään ymmärtänyt kaikkea, mutta tämä mun ystävä sanoi, että se oli niinku tosi tärkeä juttu. Hän sai purkaa sen päivän ja puhua jollekin, joka on siinä hetkessä. Ja tietysti on hyvä, jos on ihmisiä, jotka myös kuuntelee. Ja noi sukat on tuossa sen takia, että jos sä... Sukathan on semmoiset, että monet ihmiset ei näe, missä kunnossa ne on. Jos sulla on rikkinäisiä sukkia, niin heitä ne roskiin. Se on sellainen juttu, mikä osoit, kertoo sulle, että sä arvostat ittees. Jos sä hyväksyt sen, että no mulla voi olla rikkinäisiä sukkia, se on viesti sulle, että sä et ole arvokas. Ja sä voit vahvistaa sitä arvostuksen lihasta sillä, että teet tuommoisen yksittäisen jutun, sulla on rikkinäiset sukat, heitä ne roskiin, koska mä oon hyvä tyyppi. Mä ansaitsen hyvät sukat. Ja sukkiin liittyy myös toinen asia, se voi parantaa unenlaatua, jos sulla on lämpimät, tosi mukavat sukat. Siihen liittyy myös fysiologia, mihin mä en halua nyt mennä, mutta lämpimät, hyvät sukat voi itsessä parantaa unenlaatua. Mutta me tarvitaan tämmöisiä tosi konkreettisia juttuja, kosketusta, kuuntelua, katsetta toisilta mm. ihmisiltä, jopa lemmikeiltä, joka vahvistaa sitä, että meillä, meillä on arvostusta. Ja se luo sitä pohjaa sille, että me voidaan olla levollisesti, että kaikki ei ole kiinni siinä meidän suorittamisessa, että koska sitä me ei koskaan, me, me ollaan, hävitään se peli aina, että jos me pönkitetään se meidän arvo pelkästään sen suorittamisen varaa, me hävitään se peli, se on ihan varma, koska ei työt lopu maailmasta, mitä enemmän sä teet, sitä enemmän sulta pyydetään. Sitä paitsi, kun sä tuot sitä arvostusta ja löydät asioita, mitkä on sulle tärkeitä, sä luot lisää mahdollisuuksia semmoiselle toiminnalle, joka voi olla pysyvää sulle. Esimerkiksi painonpudotustutkimus, tässä oli iso katsausartikkeli 2020, jossa löydettiin, että onnistuneet painon pudottajat on sellaisia, joilla on nimenomaan tämä, ne pystyy integroimaan sen tekemisen osaksi omaa itseään. He ei yritä muuttaa itseään liikaa semmoiseksi, että nyt mun pitää olla toi fitness-tyyppi, mun pitää tehdä toi ja mun pitää tehdä toi, vaan he arvo pystyvät arvostamaan itseään sellaisena kuin he on ja tekee sellaisia asioita, mitkä sopii heille liikunnan suhteen, ruokavalion suhteen. Mutta löytää myös uusia asioita. Ja sitten challenge mindset on tässä se toinen asia, mikä oli iso juttu, että he varautuu myös takaiskuihin, pettymyksiin, koska niitä tulee kaikissa prosesseissa. Että jos sä haluat nostaa kuntoon, sä haluat pudottaa painoa, takaiskuja tulee. Ja tämä on semmoinen tosi hyvä psyykkinen taito kertoa sulle valmiiksi, että hei, yksi, kaksi, kolme viikkoa tulee olemaan montakin kertaa vuoden aikana, että menee vihkoon, mutta jos suurin osa vuoden viikoista menee paremmin, niin se on, alkaa olla jo hyvä. Mennään pitkässä aikavälissä sitten kuitenkin eteenpäin. Se toimii. Ja lepoon liittyy myös tämmöinen joka liittyy siihen itsearvostukseen myös, että sä oot uniikki, sä et voi verrata täysin muihin itseesi, koska muilla on omat elämäntilanteet, oma genetiikka. Ihmiset on kuitenkin itse asiassa yllättävän paljon erilaisia, vaikka meillä on tiettyjä fundamentteja samankaltaisuuksia ihmisenä. Mutta sitten kun sä katsot sitä ihmisen elämäntarinaa, persoonaa, biologiaa, ympäristöä, niin ei ole kahta samanlaista, ei vaikka olisi identtiset kaksoset. Ja sen takia on kaikkein paras, että vertaat itseesi mieluummin muihin. Ja me nähdään myös tämä, näkyy ihan terveydessä ja kuolleisuusriskissä. Tässä tutkimuksessa otettu huomioon kaikki asiat, mitkä tietää, vaikuttaa kuolleisuuteen. Ja jos ihminen kokee, että hän on vähemmän aktiivinen kuin toiset, hänellä on suurempi kuolleisuusriski, huolimatta siitä paljon hän oikeasti liikkuu. Eli nyt tuossa harmaassa ryhmässä on paljon ihmisiä, jotka liikkuu enemmän kuin jotkut ihmiset tuossa oranssissa ryhmässä, mutta se psykologinen stressi, mitä tulee siitä, että minä liikun vähemmän, minä en liiku tarpeeksi, on terveydellä haitallisempaa kuin se, että sä vähän lisäät sitä liikuntaa vielä enemmän. Anteeksi, se on terveydellä haitallisempaa se stressi siitä, että minä en liiku tarpeeksi, minä en riitä, versus se, että sä itse asiassa liikkusit vähän vähemmän. Me tietää, että liikunta on tosi hyvä terveydelle, mutta jos sä stressaat hirveästi siitä, että sä et liiku tarpeeksi, siitä voi olla enemmän meille haittaa. Eli on hyvä miettiä, että vertaat ittees, kun koetat pikkusen paremmin tehdä, mitä sä oot aikaisemmin tehnyt, vertaat ittees, mitä sä olit kaksi viikkoa, kolme viikkoa sitten, ei, sitä, ei siihen, mitä sä olit ehkä kaksikymppisenä, jos siellä on nelikymppisiä, niin kuin meitsi viisikymppisiä. Vertaat siihen, mitä sä oot ollut lähimenneisyydessä, lähdet siitä menee eteenpäin, oot armollinen ja vähän taputat olalle. Ja rajoitat somen käyttöä, ettei tule liikaa vertailua sen kautta. Mutta voit inspiroitua muista. Yes. Data ja tiede on hyvä, mutta me ei voida lyödä itsemme ja muita yksittäisellä datapisteellä päähän, vähän niin kuin Growth Mindsetilläkään ei. Ja tämä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi uni, jos sä koet, että sä oot nukkunut vähän, tosi mielenkiintoinen tutkimus. Jos sulla on sanottu, että sä nukuit viisi tuntia, kelloja oli säädetty tässä tutkimuksessa, sä uskot, että sä oot nukkunut viisi tuntia, sä oikeasti nukuit kahdeksan tuntia, Sun kognitiivinen suorituskyky oli huonompi ja jopa aivosähkökäyrässä nähtiin muutos verrattuna, jossa uskoit, että nukuit kahdeksan tuntia ja kahdeksan tuntia oikeasti, mutta myös silloin, kun sä itse asiassa oikeasti nukuit viisi tuntia, mutta uskoit, että nukuit kahdeksan tuntia. Eli tässä tutkimuksessa sun uskomuksella oli suurempi vaikutus sun kognitiiviseen suorituskykyyn kuin sillä oikealla unen määrällä. Tämä on aika mielenkiintoista. Mielellä on iso voima. Ei kannata tuijottaa joka päivä älykelloa, miten nukuin, miten menee. Trendit on ihan ok. Kolme-neljä viikkoa se kertoo jo jotain, mutta yksittäisiä päiviä ei niillä ole mitään merkitystä. Uh, toinen mielenkiintoinen tutkimus, tämmöinen GREP1-kestävyysgeeni. Tehtiin juoksumattotesti, ja juoksumattotestin jälkeen toisille koehenkilöille kerrottiin, että teillä on huono kestävyysgeeni, ja teillä on hyvä kestävyysgeeni. Ja näille, joille kerrottiin, että teillä on huono kestävyysgeeni, sen jälkeen he suoriutu huonommin seuraavassa juoksumattotestissä, merkitsevästi huonommin. Ja sitten, joille sanottiin, että hyvä kestävyysgeeni, se nousi hieman sen suorituskyky seuraavassa testissä, ei merkitsevästi, mutta vähän. Se on tuo sininen käppyrä tuossa. Eli punainen käppyrä kertoo sitä, että ne ihmiset, joille sanottiin, Huono kestävyysgeeni, seuraavassa suorituksessa he suoriutuu huonommin, koska he uskoo, että mulla on paska kestävyys. Tämä on osa psyykkistä lepoa. Mitä tarinaa kerrot itsellesi? Mutta sä voit vaihtaa perspektiiviä. Palaa tästä päästä eteenpäin kertoon tarinaa, jossa sä pystyt olemaan vähän parempi päivä kerrallaan. Päivä kerrallaan. Ja sitten tulee huonoja päiviä myös. Varaudutaan takaiskuihin. Tämä on tärkeä juttu. Psykologinen lepo. Tosiaan uni ei ole vaan se, että Napsauttaa sormia ja sitten aletaan nukkua, niin? Siihen vaikutti se, kuinka kauan oltu hereillä, siihen vaikutti se myöskin se tota, ää, vuorokausirytmi, joka resetoidaan sillä valolla ja sitten pimeyden näkemisellä. Eli sisäinen kello ja kuinka kauan oltu hereillä. Kolmas asia, joka vaikuttaa, miten sä nukut, on se, että mihin tilaan sä saat sen hermoston illalla. Ja sun alitajunta vaikuttaa tähän, ihan mielettömän paljon. Eli jos sun makuuhuoneesta löytyy kännykkä, kännykkä herättää sun alitajunnassa, hmm, täällä on jotain innostavaa, täällä on jotain stressaavaa, pelottavaa, vertailtavaa, osakkeita, työjuttuja, kissavideoita, kaikkea muuta. Nämä ei ole tietoisia prosesseja, mutta sun alitajunta tietää tämän. Ja me tiedetään, että jos sulla on kännykkä vaikka näkyvissä, niin se vie sulta huomiokykyä, sä pystyt huonommin huomioimaan muita asioita sun ympäristössä, jos sun kännykkä on sun näkyvillä. Jos kännykkä on makuuhuoneessa, se vaikuttaa suhun. Ja tästä on ollut tutkimuksia, että kännykkä makuuhuoneessa voi olla isompi vaikutus kuin se, että sä näet kirkasta valoa illalla. Ja tässä on vähän samanlainen ilmiö, kun useilla teistä on ehkä kokemus siitä, että jos sulla on seuraavana aamuna aikainen herätys, niin sä et ehkä nuku hyvin. Sulla on tämmöinen pieni ahdistus siitä tulevasta aamusta. Heräätkö tarpeeksi aikaisin? Miten tämä menee? Tulee joku uusi juttu. Ja kännykkä makuuhuoneessa on vähän sama juttu, että jos se on sulla pöydällä, niin sulla on odotus siitä, että sun vieressä on laite, jossa on jotain innostavaa tai stressaavaa. Molemmat niistä nostaa sun vireystilaa. Eli sun keho ja sun alitajunta varustaa ja valmistaa sua siihen asiaan. Ja se nostaa sun vireystilaa ja se heiketää suuntaan. Eli ja onko muita? Mitä muita löytyy? Jos löytyy kännykkä makuuhuoneesta, televisiota, tämän tyyppisiä. Nämä voi triggeröidä sussa ja sun alitajunnassa asioita, jotka sitten nostaa vireystilaa, jotka heikentää sun unta. Ja sitten mennään psykologisiin asioihin. Sulla voi olla muistikuva. Sulla on ollut vaikka samat lakanat nyt kaksi viikkoa. Ja sulla on ollut viimeiset kaksi viikkoa paljon stressiä töissä. Ja nyt sun alitajunta muistaa yhdistää ne lakanat, just sen ympäristön siihen stressiin. Sä tuut sinne makuuhuoneeseen, äh, sä ehkä tunnet sen, tiedostatkin jopa, että äh, tämä tuntuu inhottavalta. Mä en halua nukkua täällä mun makuuhuoneessa. Mä haluan nukkua täällä mun makuuhuoneessa, mä haluan nukkua jossain muualla. Ja se alitajunta muistaa sen, että täällä tapahtuu jotain ikävää. Eli yksi tosi tärkeä juttu on se, että pyhität makuuhuoneen levolle ja seksille ainoastaan ja pyrit myös mahdollisimman paljon siihen, että jos sulla on murheita, stressiä, murehdit ja stressaat toisaalla. Ja tähän on tosi hyvä, jos on huoli päiväkirja. Sulla, sulla, nousee huolia murheita. Met pois huoneesta, kirjoitat niitä ylös. Ehkä jopa teet niitä asioita muutamia, mitkä, mitkä sulla stressaa ja saat vähän eteenpäin. Tai ainakin mietit mielessä, mitä sä niille teet. Mutta jos sä hirveästi pyörität asioita, stressaat, riitelet myös makuuhuoneessa, sun jota huomaa ja muistaa nämä asiat ja se on haastava. Mutta nyt jos palataan siihen, että sulla on kaksi viikkoa huonompi uni, sun lakanat muistuttaa siitä. Sä voit vaihtaa lakanat, sä voit vaihtaa sitä ympäristöä mahdollisimman paljon. Otat vaikka uudet sukat myös, kivat sukat, käyt vaikka ostamassa. Muutat sitä ympäristöä, mitä sä näet, mitä sä tunnet, mitä sä koet siellä. Et resetoit vähän sen alitajunnan uudestaan, jos tämä käy järkeä. Tota, ei mennä tuohon, että jää aikaa kysymyksillekin, mutta mä haluaisin kerrata sitten. Ja tässä on vähän tämmöinen checklist myös, että mitä kaikkea tuossa puhuttiin. Ja, ja, me ihmiset vaan, jos halutaan sitä psykologisen levon pohjaa, me tarvitaan katsekuuntelukosketus. Nyt, nyt Coach Huovinen muisti täällä katsekuuntelukosketus, KKK-hoito siihen arvostukseen. Joka päivä useimmiten. Paitsi joskus on aivan mahtavaa olla ihan yksin, eikö niin? Mutta me tarvitaan tätä kuitenkin riittävästi. Varataan nukkuma aikaa riittävästi. Useimmiten jälleen kerran. Lepotilo, lepotilat, ne on lepotiloja. Pyritään huolehtia asioista muualla, stressaa asioista muualla. Huolipäiväkirja on tosi hyvä, mistä puhuttiin. Jos sulla on huolia, koita varata myös aika sille. Keskustele ihmisten kanssa. On tosi tärkeää, että saadaan sisältä ulos asioita. Jos vaan pyörität pään sisällä, se on tosi haastavaa. Pelko kasvaa pimeässä. Tuo valoon asiat. Koita puhua, vaikka et Tuo esille. Kirjoita. Saat niitä vähän irti itsestäsi. Se on psykologisen levon pohjaa. Vertaa itseäsi lähimenneisyyden itse, siitä puhuttiin. Usko itseäsi enemmän kuin laitteisiin, koska se yksittäinen datapiste voi vetää sinua vähän harhaankin. Vakio heräämisaika, tosi tärkeä. Kirkasta valoa aamulla, 10-20 minsaa. Hyvä, että se pimeytyminen varmistetaan. Ja ehkä se auringonlasku auringon kohta, näet valoa vielä siellä niin sanotusti auringonlaskun kohdalla 6-7 aikaa. Ja sitten pimeä ilta, se varmistaa biologista lepoa. Mukavat lämpimät sukat, ja rikkinäistä roskia. Tässä on tämmöisiä muutamia rentoutusvinkkejä. Semmoinen Insight Timer-applikaatio, äänikylpy, sieltä löytyy tämmöinen Eloise Sky Short Himalayan Bowl Sound Immersion setti. Se on 11 minuuttia ja se on siis tämmöinen, siinä on just oikeat, muistaakseni 5-12 Hz taajuus, joka auttaa aivoja menemään alfa-aaltopituudelle, mikä on yhteydessä rentoutumisen ja palautumisen kanssa. Sä voit vähän nopeuttaa palautumista, jos sulla on vaikka päiväuni hetki, 10 minuuttia haluat rentoutua tosi hyvin, toi on hyvä vinkki. Eli tota, Insight Timer on appi, Eloiskai, Short Himalayan Bowl on Immersion, se löydät sieltä, kun etsit. Se maksaa vähän sen toi appi, mutta se on semmoinen kokeilemisen arvoinen, millä saat pikkusen parannettua sun lepoa. Herätyskello ostaminen on tosi hyvä, eli korvaa kännykkä makuuhuoneessa, jos kännykkä herättää sut, osta herätyskello, tosi hyvä juttu. Ja tärkeä hengittää, muistaa, että käytää myös pallea, anna vatsan pullistua. Se auttaa meitä lepään pikkusen paremmin, koska palle on yhteydessä palauttavaa hermostoon. Joka päivä on hyvä välillä pysähtyä, jos sulla on joku odotusaika, odotat pussia, jotain muuta. Anna vatsan pullistua, kun hengität sisään, se on vähänkin ilmapallo. Ja kun hengität ulos, vatsa supistuu. Halutaan iso liike, niin nimenomaan vatsaa, niin pallea lähtee liikkumaan tuossa vähän vinkkejä, vähän checklistaa, ja niistä lähtee mahdollisuudet meidän biologiseen ja psykologiseen lepoon. tämä on se tärkeä. Arvosta ittees, koet sanoin, koska se, miten näet ihmisen on tapa, jolla kohtelet häntä ja tapa, jolla kohtelet häntä, johtaa siihen, mitä hänestä tulee. Kiitos. Terveellisiä välipaloja mun yhteistyökumppani Food Käykää Foodin. Käykää foodin.fi. Heikki15-koodilla saatte 15 pinnaa alennusta, ja käykää kuuntelemassa podcastia. Budinin tuotteet on tosi hyviä, siis nyt ihan oikeasti. Mä halusin just ne yhteistyökumppaniksi, kiva että sain. Ei muuta, kiitos kaikille, ja nyt jos on kysymyksiä, vielä chatissa voi heittää ja, ja tota, mahdollisesti avata mikkiäkin, jos haluaa. Joo, kiitos tosi paljon. Tuossa oli aivan älyttömästi vinkkejä ja paljon sellaisia, mitä tavallaan niin on hyvä myös muistuttaa, että vaikka monta kertaa niistä puhuu, mutta ne on monta kertaa ne pienet asiat, jotka sitten yksinkertaisesti vaan unohtuu. Ja sitten mitä enemmän on kiirettä, niin sitä enemmän sitä jotenkin itseään raastaa. Ja mä huomasin niitä tuossa monta virhettä, <laughs> jota tavallaan tein. Ja, ja teen varmaan vielä tulevaisuudessakin, mutta ihan älyttömän hyviä vinkkejä, kiitos niistä. Mm. Katsotaan, tuota chattia tuossa... Tuohon, to, to, Kiira, Tämä oli tosi hyvä kommentti, just, että et, et me ihmiset aina, niin kuin, meillä on tosi tärkeää niin kuin, palata, ja, ja se, että huomata, että nyt ollaan haira, koska se on, me, se on inhimillistä, että me aina välillä mennään, mutta sitten on tärkeää jossain vaiheessa pysäyttää, ja nyt vaihdetaan suuntaa ja sen takia me tarvitaan se lepo ja aika ja irtaantuminen, että jos koko ajan mennään, niin sittenhän me ei suomata, mihin me mennään. Tämä oli hyvä pointti. Joo, ja sitten se on, mun mielestä on hirveän hyvä olla rehennen itselleen, koska Kyllä. mä tunnistan vaikka sellaisen, en ole perfektionisti, mutta kun haluaa tehdä hyvin, niin sit helposti tulee suoritettua, jolloin toistaa just näitä kaikkia, tai en mä san, välttämättä virhekään, mutta tekee sillä Kyllä. tapaa, mikä on itselle haitallista. Jep. Täällä on Kyllä. kommentteja chattiin tullut sen verran, että täällä on ensinnäkin kiitoksia inspiroivasta luennosta ja sitten huomioita ihmiset tehneet myös eli lakana jutun olen huomannut, on täällä yksi kommentti. Ja kehutaan just näitä käytännön vinkkeistä ja arvostus itseämme kohtaan on kaiken A ja O. Ja sitten sanotaan, että oli hyvä luento, pitää vähän sulatella. Eli selkeästi sä oot hyvin saanut ajatuksia heräteltyä. Varsinaisia kysymyksiä ei vielä tullut, joten kaikki laittakaa ihmeessä, jos on mitään, mitään tota niin Heikille kysyttävää liittyy sitten luentoon tai vaikka noihin esimerkiksi hänen siihen podcastiinsa tai, tai, muuhun. Eli kaikkeen tässä kyllä vastaillaan ihan mielellämme. Kyllä. Tai sitten noita huomioita, koska tuossakin oli hirveän hyvä, hyvä, että ihmiset on kokenut juuri näitä samoja asioita ja huomannut juttuja. Ja kovasti kiitoksia tänne tippuu, tippuu chattiin, mutta esittäkää joku semmoinen oikein hankala kysymys Heikille. Lippa. Saadaan vähän haastettua. Heikkikin haasto meitä tuossa esityksen aikana. Siellä oli ne numerot ja muut. Täällä tota, esimerkiksi tulee tämmöinen kommentti, kuin, että tämä esitys on hyvä vinkata unettomuusryhmäläisille. Ja tämä onkin semmoinen, että kaksi viikkoa tämä on nähtävillä, joten kannattaakin vinkkailla ja linkkiä saa jakaa. ja tämä tulee tuonne sekä meidän Suomen Uniapnea-yhdistyksen verkkosivuille, jotka löytyy Uniliiton sivuston alta, ja myös Joo. meidän Facebookiin. Ja katsotaanpas, täällä on kysymys, jossa kysytään, mitä tarkoitti yhteenvedossa KKK? Katse oli se yksi, jonka mä unohdin, kuuntelu ja kosketus. Jo me ihmiset tarvitaan toisten katseita. Kiva, kun nyt siinä kiira on ja mä näen sut, ja sä hymyilet, sä ehkä hyväksyt mut, ja mä en ole ihan täys tota, tämmönen niin kuin heittiö tässä, ja kosketusta, ja sitten joku kuuntelee, että näitä, se, siitä rakentuu se arvostuksen kokemus, ja se on kokemus. Ei se ole semmoinen, niin kuin minä sukkeroin itselleni arvo, se on kokemus. Me tarvitaan se kokemus, ja, ja katse, kuuntelu, kosketus on niitä, mitä me tarvitaan siihen kokemukseen. Joo, ja toi on hirveän rikastuttava kommentti, koska toihan on paljon myös semmoista, että kun me tehdään vertaistukea, niin siinähän on pitkälti näitä samoja asioita. Eli ihminen saattaa olla vaikka yksinäinen, hänelle ei ole kenen kanssa jakaa joko sen tietyn ongelmansa tai asiansa, tai sitten ylipäätään siinä ryhmässä saa juuri näitä, näitä kokemuksia. Et ne on, on huomattu, että ne on kyllä tosi tärkeitä. Joo. Yeah. Katsotaan, tämä tulee lisää. Kysyttiin, että ei päässyt alusta asti. Podcastista en kuullut, minkä niminen. Mental Race. Mental Rase. Kyllä. Ja Apple Podcast Spotify. Ruudulla. Joo. ruudulla, myöskin justiin toi nimi, eli Mental Race Podcast. No sitten tuli tällainen kysymys, että mikä on lempari tuotteesi Foodinilla? No siellä on semmoisia proteiinipatukoita, Clean at Real, ja niissä on 19 grammaa proteiinia, tosi laadukasta, ja, tota, ää, löytyy kaikki välttämättömät aminohapot tosi hyviä lihaksille, mutta myös kylläisyyteen ää, ri, niin kun, todella hyvä välipala. Se, se patukka, on oon etsinyt semmoista hyvää, mikä on tosi luonnollinen, matalasokerinen, korkea pro, ää, ja sieltä löytyy semmoinen. Sitten tota, jos, jos tykkää tämmöistä pähkinäisistä, niin tuossa ennen tätä vedin tämmöisen. Tässä on vähän pikkusen hiilaria, ei toki paljon, koska tämäkin on hyvä niille mitä höttösokeria, tämmöinen nutituote. Sitten niillä löytyy tämmöisiä esimerkiksi tämmöisiä lakritsipatukoita, taateli lakritsi, niin niillä on tämmöinen konsepti, että ää, tämmöisiä terveellisiä herkkuja, eli, eli makeitakin tuotteita, mutta pelkästään niin kuin luonnon aineista tehtyjä. Tosi hieno konsepti heillä, että tekevät sekä maapalloa että itse syöjää kunnioittain näitä tuotteita, ne on vielä aika maistuviakin. Että... Joo, terveellinen ei tarkoita Pahaa <laughs> jo, joskus Kyllä. on ollut sanonta, niin ei, ei ole sama asia. Täällä on huomioita tullut taas, että on todella paljon parannettavaa monessa asiassa alkaen vuorokausirytmi ja sellainen tuskastunut emoji vielä siinä perässä. Joo. Ja sitten on kysymys, että kun herää usein yöllä aamulla kello neljä, miten saa unen päästä kiinni uudelleen? Joo, se voi olla, että ei saa. Eli me eletään vähän niin kuin 90 minuutin sykleissä monella tavalla, että meillä on 90 minuutin yleensä ikkuna päivällä, että 90 minuuttia putkea ehkä voidaan suht hyvin keskittyä johonkin, pikkupreikkiä sen sisälläkin tarvitaan. Ja yölläkin on jännä, että 90 minuuttia on unisykli, joku juttu tässä 90 minuuttia ihmiset on. Eli, eli tota, yksi unisykli on 90 minuuttia, joskus menee se 90 minuuttia, että sä saat tavallaan kiinni sitten seuraavasta syklistä. Että siinä voi käydä niin, että sä heräät siinä vähän matalamman unen vaiheella sä oot nukkunut sen jonkun 90 syklin, minuutin syklin, ja voi olla, että siinä ei saa aikaisemmin kiinni, mutta se voi olla, että jos sä saat rentoa, vaikkapa se äänimalja juttu, me toiseen huoneeseen ja, ja se insight timer, mitä, mitä, mä suosittelin tuossa aikaisemmin, ja semmoinen tota, äänirentoutus voi auttaa tai, tai tota, progressiivinen lihasrentoutus, voi YouTubesta etsiä progressiivinen lihasrentoutus, joku venyttely, joku joka on sulle tosi mukava, vaikka yleensä sitten fiktion lukeminen voi olla myös semmoinen tosi matalassa valaistuksessa tai vaikkapa akuankka, ää, joku semmoinen kiva luettava, joku semmoinen mikä ehkä rentouttaa sua, niin se saattaa vähän auttaa, mutta, mutta voi olla, että se ei vaan tulee, että se sun sykli, on sitten karannut, karannu sit vähän kauemmas, niin, niin tota, on joskus vaan sitten hyväksyttävä ja sitten nostava sängystä, ja jos, jos se menee tosi pyörimiseksi, niin silloinkin onkin parempi, että jos yli puoli tuntia pyörii, niin voi todeta, että no, nyt se unisykli pitää vähän odotella ja mennään vaikka akuankkaa sitten lukemaan. Erinomaisia ehdotuksia. heti tuohon Foodinin tuotteeseen tuli itse asiassa lisäkysymys, että onko tuotteisiin lisätty proteiini terveellistä? Se on maitoproteiinia tuossa Food in, siinä proteiini, siinä Clean Real. Ja, ja, se on terveellistä tietysti sitten, jos ei tykkää maitoproteiinista tai on allerginen maitoproteiinille, niin sitten sit ei, mutta erittäin tutkittu, erittäin terveellinen, niin kuin jos ei ole allergioita maidolle. Sitten palataan uneen heti perään. Täällä kysytään, miten välttää painajaisia ja miten suhtautua painajaisiin? No Nyt mennään semmoiseen, että tästä mulle ei ole tietoa, siis mä oon käynyt tuon kognitiivisen käyttäytymisterapian ö, sovellutuksen unettomuuteen kurssin. Eli tää, mitä mä tänäänkin puhuin tuosta tehdään makuuhuoneesta uneen keidas ja miten me pystytään varmistamaan hyvä uni psykologisesti. Mutta painajaisiin mulla ei ole niin kuin suoraa tietoa, että miten pystyt vaikuttamaan niihin, että en, en ehkä uskalla vastata siihen mitään. Ja tässä varmaan saattaa olla myös se, että mistä nämä paineiset johtuu, Joo. että voi niin monta eri tekijää Joo. Hankala, hankala sinänsä tarttua. Joo. Kyllä, mutta mut se, se, että, että tota, remunen aikana nähdään unia ja remunen yksi tehtävä on jäsentää asioita, mitä on tapahtunut sun edellisen päivän edellisten päivien aikana ja, ja, ja tota, se, että jos sulla on tosi stressaavia unia, niin voi olla, että siellä on jotain tapahtumia, mitkä on jäänyt tosi jäsentymättä, ja tämä on, tää on nyt mun semmoista, mitä vähän yhdistelee jotain lankoja. Et voi olla, että enemmän tarvii puhua sitten jonkun kanssa, ja mitä mun elämässä tapahtuu, ja missä mennään, ja ymmärtää vähän paremmin, että tavallaan päivän aikana ehtis jäsentää sitä omaa elämäntarinaansa, ettei tarvitse jättää sinne uneen niin paljon sitä äh, painetta siihen, että unen aikana sitten jäsennettäisiin hirveästi juttuja, varsinkin jos ne on stressaavia juttuja. Koska unen, unen funktio on yksi funktio, tässä on varsinkin niin se että jäsennetään sitten, mitä on tapahtunut päivien aikana. Eli ton voisi yhdistää aika hyvin just siihen huolipäiväkirjaan myöskin. Joo, kyllä, niinpä. En, en tiedä, onko siitä suoraa kausaaliyhteyttä huolipäiväkirjaa vähemmän painajaisia, en tiedä, mutta tota, mm. ei se ainakaan huonoa tekisi. Hyvä. Nyt aletaan olla siinä tilanteessa, että tuossa ei nyt ole enempää noita kysymyksiä, kellokin alkaa lähestyä kohta puolta, eli puolelta me tuossa lopetellaan, eli jos nopeasti vielä joku haluaa jonkun asian kysyä, niin saattaa ehtiä. Määritin itsekin miettiä tuossa, että sulla oli niin hirveän hyvä, hyvä ja tyhjentävä toi esitys, että tavallaan ei nyt kysymyksiä, koska sä vastasit niihin kysymyksiin, jotka heräs just siinä aikana, kun puhuit. Ja, ja haastojutut oli myöskin hyvät. Mm. Ö, tässä ei vielä ole kysytty, mutta meidän ehkä semmoinen tyypillisin kysymys, mitä esitetään, on se, että saako näitä materiaaleja mahdollisesti jostain, mitä sulla on. Joten kaikkien puolesta esitän jo nyt kysymyksen. Joo. Tota... No, Laita mulle viestiä tota, heikkiatmentareis.fi, niin sitten voin henkilökohtaisesti laittaa materiaalia. Hyvä. Jop. Mutta ei mitään. Minä kiitän sinua esityksestä ja mä pistän tuohon vielä kaikille näkyviin noin meidän yhteystiedot, eli myös sitä kautta voit ottaa meihin yhteydessä. Me voidaan tavoittaa heikki tarvittaessa ja, ja sitten myös meiltä voi kysellä ja laitan sitten siihen myös meidän verkkosivun, eli mistä sitten tämä tallenne myös tulee näkyviin. Mut nyt mä kiitän kaikkia osallistuja. Teillä oli ihania kysymyksiä ja hyviä kommentteja kivasti osallistuitte mukaan Heikin haasteisiin. Ja kiitos Heikille erinomainen esitys. Ja kiitos myöskin Uniliitolle, joka toimi meillä taustalla teknisenä, teknisenä, toimijana. Ja täältä tulee aurinkoa. Sinulle lähetetään vielä chatin kautta. Kiitos samoin. Niin, niin mä pistän täältä sillä, sillä sanalla niin laitetaan esille tosiaan noin meidän yhteystiedot, niin voidaan päättää aurinkoon ja hyvään fiilikseen tämän. Eli tosiaan nyt tuossa näytöllä kaikilla pitäisi näkyä noin meidän yhteystiedot. Eli löydymme tuolta Uniliiton sivustolta eli www.uniliitto.fi ja siellä on otsikko Uniyhdistykset, jonka alla on Suomen Uniapnea-yhdistys. Ja sitten meille voi laittaa sähköposteja tuohon osoitteeseen uniapnea Ei mitään, minä kiittelen kovasti ja ei muuta kuin tervetuloa kaikille seuraavaan Uniapnea-webinaariin. Kiitos. Kiira, sulla on kiva ääni, voit mennä radioon joskus töihin, jos, jos, tota, jos haluat uraa joskus vaihtaa, mutta sulla on sellainen kiva pehmeä ääni. Sopis radio. Kiitos, kiitos. Radio Ja koulutus, koulutus löytyy pohjalta, mutta en ole vielä niitä töitä tehnyt. Ahaa, mielenkiintoista. Kiitos, kyllä. Joo, Joo. <laughs> kiva kommentti, kiitos. Arvostan sitä kovasti. Mutta nyt ei muuta kuin hei hei kaikille.